Kylmäkosken laavulle. En muista sitä nimeä, mikä se oli, mutta se selviää. Lähdin tässä mökiltä ajeleen, kun noin. Ja pakollinen pysähdys tässä kyläkioskilla. On siellä joku aina. Pyörällä joku ja joku on auto. Joo, joku tuutti siitä, mikä se ensimmäisenä löytyy sitten. Semmonen ja sitten ei muuta. 5.50. Kiitos. Joo, kiitos. Mullakin on samanlaista jäätelöä kuin mullakin. Ihan samanlainen. Se on hyvä. Kato, mitä jäätelöä käy. Sinne meni. Sitten on heitetty kahveet ja jäätelöt naamariin, niin nyt jaksaa sitten Kylmäkosken asema kahvila. Aseman kylän kesäkahvila, se on oikeastaan, kun ei koskaan muista mikä on, kun harvoin tulee käytyä. Mutta täällä se Kylmäkosken koulukin on täällä, mutta se on myynnissä ja 80 tarjottu tästä koko jutusta jo. Se on huutokaupa. Se on sitten ysitie. Ohittaminen kielletty. Meikäläisen saa ohittaa. Se on myötätuulta, kun 30 menee tasaisella 32. Se on vastatuuli, kun tulee pois. 31 on tässä. Sehän menee myötätuuleen luja. Olisi joku pieni purje, niin menisi vielä lujempaa. Kylmäkosken tuon hautausmaan takana, se kirkko on tuolla vasemmalla. Pilkottaa jossain, mutta tästä jostain pitää löytyä sitten se laavujuttu, en tiedä sitten mistä täältä, mutta pitääkö heti ruveta katselemaan. En mitään lue tässä. Hiihtolatu. Oli kaiketi toi, mikä se tarkoittaa vasemmalla puolella. Tuolla menee jonnekin. Varo lapsia. Tuolla voi olla, että se oli. Niin tässä varmaan oli se parkkipaikka, mutta hiihtopolku, pyöräilijät. Tähän tulin tien päähän ja tässä on, mennään takaisinpäin, tässä on pyörätie. Ja katsotaan tuosta. Onko tää sitten? Tässä on nuoli tänne, joo. Tässä on kenttä ja tässä on nuoli ja tästä varmaankin. Tulin, kävin tien päässä kääntymässä. Kirkolta tulee niin vasemmalle.
Tämä varmaa. Ja pienempi vaihde päälle ja katsotaan miten löytyy. Löytyy, mitä löytyy. Tuollakin näkyy vasemmalla puolella joku polku. Tässä on kuntolaitteita. On ihan oikein. Miksi lehdet varisevat vihreinä? Suomessa kasvaa luonnonvaraisesti kaksi leppälä ja harmaa leppä ja tervaleppä. Täällä on sitten kuntojuttu täällä. Lapsille on tossa ja renkaat on lapsille ja ohjeekin sieltä löytyy, miten tehdään. Aha. Oho, sinähän jyrkkämäki. Voi rähmä. Tuolla on joku vanha juttu täällä. Joku punnerusjuttu, mikä mahtaa olla. Ei kun, juu, se onkin. Nostellaan tuota tukkia ylös tossa. Joo. Siinähän onkin tekemistä. No niin, jarru sentään toimii. Mikä seuraava juttu on täällä? Tuolla on joku. En tiedä, mistä nuo kilometrit on laitettu. Vanha soranottoalue. Siinä on vähän aikaa, kun tuota soraa on otettu tuossa. Ja taas on alamäki. Hieno. Hanskat on jäänyt ja roskia. Pieni hieno lampi. En uimaa viitsi kyllä mennä. Ihme linnun ääniä täällä kuuluu. Joku pari siellä sitten on. Alkas taas tämä. Halki. Oho, tää on kuivaa tavaraa, niin kyllä halki. Oho, kuivaa, mutta miten märkä halki. Neljä kilometriä tuvalla. Nyt pitää päästä mäki ylös. Eikö pienempää, isompaa vaihdetta. Vitosen vai? Oho. Ja nyt rupeaa auttaa jo. Ei vastaa isompaa, ei se jaksa, mutta pienellä jaksaa vedätä. Tästä sitä menee. Nyt voi olla taas seuraavan. Tässä on penkki. Mikäs täällä on sitten? Suomen yleisin lintulaji. Peippo. Mä luulen, että se oli punarinta. Siinä Kylmäkosken kirkko. Jos en satu tietää tai jos et satu tietää. Kylmäkoskella on joku patokin ollut joskus.
jatkan kirkolta sitten Turkuun päin tätä vanhaa tietä vähän matkaan. Tämä on sitten yläjuoksu samalta sillalta. Nyt siellä rupesi koira haukkuu, se on varmaan. Se on sitten ysitie tässä. Turkkuuseen ja Tampereelle 4-1. Ja se on vasta tuuli ja hyvä näin.